noita lärpyttimien kantajia, kellä on noita loogisesti kaksi kättä. Espoossakin nähty paikalla, eli J.H. Kainen, tervetuloa. Oikein hyvää iltaa kaikille täällä torilla olijoille ja JHL:stä ja varhaiskasvatuksen moniammatilliselta henkilökunnalta. Me halutaan suorat terveiset lähettää Sipilälle sinne valtioneuvoston linnaan. Itse asiassa sinne avokonttoriin, missä he tällä hetkellä on. Että olisi varmaan hyvä kokeilla sieltä, miltä tuntuu, kun on kaksi kättä ja yksi syli ja 11 ministeriä. Ei varmaan hyvä. Ja terveisiä perheestä. Mutta mä oon tosiaan hirveän huolestunut itse ja koko JHL:läinen ammattilaisporukka on huolissaan siitä, että minkä tasosta varhaiskasvatus meillä tulevaisuudessa on. Se näkyy meidän lapsissa ja Suomea ollaan laittamassa nousuun, mutta nyt säästetään väärästä päästä. Tämä päivä tuli Sipilälle kalliiksi ja vielä kalleimmaksi tulee tulevaisuus, mikäli me mennään näillä leikkauksilla. Me vaaditaan, että Sipilä ja Sipilän ministerikumppanit luopuvat näistä leikkauksista, ottavat hallitusohjelmaa uudelleen tarkasteluun ja miettivät, mitkä ovat niitä oikeita kohteita tässä yhteiskunnassa, mistä ei kannata säästää. Me ollaan hyvin huolestuneita perheistä, perheiden jaksamisesta. Varhaiskasvatus on parasta lääkettä ja tukea perheellisille, isille ja äidille, jotka ovat hyvin kiireisiä omissa töissään ja kantavat jatkuvaa tiettyä taakkaa siitä välinpitämättömyydestä, mitä he kokevat, kun heidän pitää olla töissä ja lapset ovat päivähoidossa. Ja he luottavat siihen varhaiskasvatukseen, mitä meillä täällä Suomessa on. Ja siihen varhaiskasvatushenkilöstöön, että he laadulla huolella hoitavat meidän lapsemme ja pitävät heistä huolen. Tämän mielikuvan mä haluan säilyttää myös tulevaisuudessa varhaiskasvatuksesta, mutta nyt se näyttää siltä, että vaikeutta tähän on tulossa vielä enemmän kuin tällä hetkellä. Jos yhtään on keskustellut päiväkodin henkilökunnan kanssa ja kun ne tietää, missä on töissä, ne aina tulee kysymään, että mitä sä teet, niin se joka kerta kysymys on juuri sitä, että meillä ei ole sijaisia, ei saa palkata sijaisia, ei jakseta ja on niin paljon lapsia hoidossa, että ei kerta kaikkiaan vaan ole välttämättä edes hoitajia siellä paikan päällä. Tällainen peli ei vaan Sipilä vetele. Nyt pidetään huoli siitä, että me painostetaan Sipilä oikeaan suuntaan pitämään huoli siitä, että Suomi lähtee nousuun sillä, että tulevaisuus on taattu ja varhaiskasvatukseen panostetaan tulevaisuudesta vielä enemmän kuin nyt näiden leikkausten kautta. Ei vetele on mun mielestä erinomainen huuto sinne Sipilän suuntaan ja ihan lopuksi vielä kertaalle. Terveisiä perheestä ja JHL:stä. Kiitos. Ei vetele.